tuota, suuri osa tästä, mitä nyt esitetään, on sitä, mitä tulee mahdollisesti. Ensimmäisenä on semmoinen elämän kutsu, joka ei tule siihen levyyn. Mikko, sanotko sä tästä? No, sen verran voi sanoa, että me ei nyt soiteta mitään joulusta musiikkia, vaan me soitetaan folk-musiikkia. Se voi tehdä ihan hyvää tänne keskelle joulua, että soitetaan välillä vähän punkkumusiikkia. Ensimmäisenä me soitetaan tämmöinen elämän kutsu, joka on tehty tunnetusti tämmöinen pihasoitteen. Sillä aloitetaan. Eli voi miettiä aina joulusia sanoja väliin, että kuuluu jälleen jouluraikaan tai tämmöistä. Jos on viinivirtaa, niin se on glögivirtaa.